Tervetuloa Yrittäjäpodcastiin. Mun nimi on Mikael Vuorinen ja mä toimin täällä juontajana. Tänään meillä on aiheena yrittäjän verkostoituminen ja meillä on täällä vieraana Kaisa Välive Mass ja saat oot työelämäasiantuntija tuota, Uniikki-urasta. Tervetuloa. Kiitos. Haluaisit kertoa tähän alkuun vähän sun taustaa, että mitä sä oot tehnyt urallasi? Joo, mä olen ihan, ihan alun perin mä opettaja, mutta sitten mä olin aika pitkään, pitkään kun palattiin, palattiin aikoina ulkomailta, niin TE-toimistossa töissä. Ja, ja se aika olikin semmoinen, joka oli verkostoitumisen näkökulmasta niin tosi arvokas, että mä olin siellä työnhakijoiden palveluksessa, mutta sitten sit oli työnantajien mm. palveluksessa, eli siinä loi niin verkostoja sekä julkisen sektorin työnantajia, että, että PK-yrityksiä, että myöskin isompia yrityksiä. Mm. Niin musta tuntuu, että siitä niin kuin lähti, se, lähti se verkostoituminen, ja, ja, ja sitten siellä myöskin oli tosi paljon sidosryhmäyhteistyötä erilaisten niin kanssa ja ammattiliittojen kanssa ja, ja, kaupunkien kanssa ja, ja niin edelleen. Ja sä oot ilmeisesti kirjoittanut myös kirjan liittyen työelämään. Joo, kirjoitin kirjan, että miten onnistut työnhaussa. Mm. Ja, ja siinäkin sivuttiin niin sitä, että kun työelämä, työelämässä tulee muutoksia, että hakee uutta työpaikkaa tai miettiä, mitä tekisi – mitä tekisi ja, ja myöskin se, kun on töissä, mm. niin siinä, siinä, omassa uudistumisessa niin verkostojen merkityksestä ja verkosto niin kuin, että tiedostaa ne verkostot että tunnistaa ne verkostot. Niin, totta, totta. No tota, nyt kun puhutaan verkostoitumisesta, niin haluatko tähän alkuun niin kuin määritellä, että mitä se verkostoituminen oikein on? Öö, no mun mielestä jos ajatellaan, että tämä on niin kuin, ehkä niin yrittäjän näkökulmasta ehkä Joo, halut, kyllä. Niin tota, verkostoituminen on, on, sitä, että, että luo kontakteja, on, niin kuin, on, yhteydessä, on, yhteydessä, on yhteydessä tahoihin, ihmisiin, mm. ää, organisaatioihin, ryhmiin ja toimii siellä niin kuin vastaanottaa tietoa, antaa tietoa, jakaa tietoa. Ja sitten yleensä niissä verkostoissa on niin se nimittäjä, että se on jotakin samaa, joku yhteinen nimittäjä. Mm -hmm. Jos ajattelee niin kuin yritystä, niin, niin verkost yrittäjän verkostoituminen, niin kuin, ainakin mun mielestä niin kuin pienen yrittäjän, varsinkin yksin mikroyrittäjän, niin on sitä, että sä saat vahvuutta, niin kuin voimaa lisää. Joku toinen tekee jotakin ja sä teet jotakin ja sit se on yhdessä, yhdessä niin kuin enemmän kuin se yksi. Mm -hmm. Ja sitten se, että voi vaihtaa tietoa. Eli niin kuin oppimisen näkökulmasta verkostot on tosi arvokkaita. Mm, niin joo. Niin tässä sivutinkin vähän sitä, että mitä hyötyä siitä on. Joo. Onko jotain tarkemmin vielä niin kuin sanottavaa siihen, mitä hyötyä yrittäjälle? Tai ylipäänsä ehkä voi ottaa sen näkökulman työelämässä, koska moni yrittäjä niin tekee myös töitä ohessa. Joo, eli yleensä tai no, mitä hyötyä, niin no, se, että, että on joku, että jos on joku, joku tarve, että yrittäjä ehkä haluaa myydä omaa palveluaan tai tuotetta tai löytää uusia asiakkaita mm. tai tai vaikka joku mielessä joku yhteis, joku hanke tai etsii kumppaneita hankkeeseen tai, tai vastaavaa, mm -hmm. niin, niin silloin se, että, että kehen ottaa yhteyttä ja tuleeko mieleen joku, joku oma kontakti tai joku oman kontaktin kontakti. Mm -hmm. Että on niin se, että se, että ei ole semmoinen, että ei ole mitään mielikuvaa, että kehen mä otan yhteyttä tai mihin mä markkinoin tai ketä, keltä mä kysyn lisätietoa tai mielelleen. Niin, niin on niin se, että jostakin lähtee liikkeelle. Mm -hmm. Ja sitten jos miettii niin kuin yleensä työelämässä, niin kun tuntuu siltä, että toisaalta tämä työelämäkin on muuttunut niin, että me ollaan, välillä saattaa olla tuon yrittäjästä, välillä on puoliksi yrittäjä palkkatöissä ja niin edelleen. Et me niin kuin liikutaan tämmöisessä rajamaastossa, niin verkostojen merkitys on sillä tavalla iso, että me voidaan niiden avulla niin kuin sukkuloida myöskin. Ja sieltä saadaan paljon vaikutteita ja mielipiteitä. Niin, niin kuin ihan oppimisen näkökulmasta. Mm, paljon hyötyä siis. Tosi paljon hyötyä, mm. joo, ne on tiedostoa. No miten sitten tavallaan, no moni varmaan miettii sitä, että miten lähtee verkostoitumaan ja niin kuin, no monille se voi tulla sille vähän niin kuin sivussa sille, niin kuin tahattomasti se verkosto. onko tavallaan sitten siinä niin kuin joku, että miten voisi oikein niin kuin tietoisesti lähteä verkostoitumaan ja hankkimaan niitä kontakteja? Mm, no ainakin, ainakin varmaan, jos ajattelee niin on se, että niin kuin tiedostaa ne omat, että mi, et mi, et miksi mä oon olemassa, että mik, miksi mun yritys on olemassa, ketä varten mä teen tätä, kelle mä tuotan palveluita, ketkä on mun asiakkaita jos miettii selkeästi vaan sitä omaa liiketoimintaa, koska yrityksessä niin kuin se, että irrottaa, irrottaa se, että on niin kuin yritys, jonka tehtävä on, niin kuin, tehtävä on tuoda jotakin hyötyä asiakkaalle tai asiakasryhmille. Niin jos miettii verkostoitumista, niin, niin tietysti semmoinen, siinä voi niin kuin erottaa se, että on tämmöiset niin kuin ammatillisesti liiketoimintaa hyödyttävät verkostot suoraan. Eli ne tuo lisää voimaa tai lisää lisää näkyvyyttä tai, tai selkeästi niin kuin asiakkaat verkostojen kautta osaa ottaa sun yhteyttä ja saat niin kuin Millä tavalla konkreettisesti ne verkostot no, tuo lisää näkyvyyttä? Tai... Öö, no vaikka niin, että saat vaikka sosiaalisessa mediassa tai jossakin tapahtumassa tai sua pyydetään puhumaan jonnekin tai, tai joku kertoo osusta eteenpäin. Mm, Eli sä niin kuin olemassa mm. jollakin tavalla. Joo. Ja sillä tavalla tutumpi asiakkaalle. Mutta sitten taas toinen verkosto, miksi verkostot on tärkeitä niin se, että ei ajattele välttämättä sitä niin kuin liiketarvallista hyötyä, vaan se, että niin kuin varsinkin yksinä mikroyrittäjällä, joka, jolla ei ole sitä perinteistä työyhteisöä välttämättä, mm. että varsinkin jos työskentelee kotoa käsiä ja niin edelleen, niin silloin se voi olla aika suppea ja nyt korona-aikana se on niin kuin tänne fyysisten kohtaamisten niin kuin, niin kuin määrä on vähentynyt, mm. niin silloin se, ne verkostot voi tuoda sellaista niin kuin, niin kuin hyvinvointia, mm. ihan, ihan selkeästi vertaistukea ja, että, että tällaista tarvitaan tosi paljon. Mm, niin joo, sitäkin puolta sitten. Että ei vaan niin asiakkaita, vaan niin kuin vertaisia. Vertaisia, kyllä. joo, kyllä. Joo. Kokemusten jakoa ja, ja toivottavasti positiivisessa hengessä. Mm, kyllä. No tota, missä sit periaatteessa kannattaa lähteä verkostoitun Tai on niin kuin kaikki maailman tapahtumia, järjestöjä ja näin poispäin. Sitten nykyään some. Niin, mistä olisi hyvä aloittaa? No, mun mielestä some on sillä tavalla hyvä, että jos ajattelee vaikka LinkedIniä, niin se on niin kuin... Se on ihan sama asia, kuin se, että on hyvä, että kaikilla, tai niin kuin, että CV on hyvä olla olemassa. Että jos se niin kuin, vaikka se olisi lyhytkin, niin se on hyvä, että se on tallennettu jonnekin ja se on siinä. Koska silloin on niin kuin käynyt läpi se, että kuka, mitä mä oon tehnyt, että ne on jossakin niin kuin, sanotettu se tekeminen. Ja se on helppo lähettää. Niin sama juttu koskee linkkiä, että ne ei ole vaan ajatuksissa, ajatuksena päässä, että mä tunnen ton, tai mä oon tehnyt tätä, vaan ne on johonkin sanotettu. Sitten kun lähtee tekemään sen, että sulla on se profiili, ja siinä profiilissa on kuvattu se, että mitä sä oot tehnyt, mikä ehkä sun koulutus on ja, ja niin edelleen. Niin se on, se on yksi lähtökohta. Ja sitten sen jälkeen se, että lähtee niin kun hakemaan sinne kontakteja niin rohkeasti. Vaan hakee ja toiset voi olla sellaisia, että niitä ei juurikaan tunne, mutta niillä on joku, joku yhteys, niillä on suhun ja, ja, niin edelleen. Eli se on hyvä tapa. Ja ja sitten jos hakee, ottaa, pyytää kontaktiksi vaikka ihan tuntematonta, niin on hyvä laittaa joku saateviesti, jos mahdollista, tai ensiksi lähestyä, lähestyä vaikka sähköpostilla. Mm. Mutta se on niinku hyvä, että se on semmoinen, missä tieto pysyy, tai jos tapaa uuden henkilön, uuden tahon, niin voi pyytää LinkedIn-kumppaniksi. Tai, tai Twitter on muitakin, muitakin näitä kanavia, mutta kuitenkin, että on niinku sähköisesti kontaktissa. Mm. Niin se on sit, sitten, on tota niin, on niin kuin siellä. Ja sitten se sun, sun niin kuin se profiili on olemassa, eikä tarvista niin kuin, että sitä voi käydä niin kuin tarkistamassa sieltä, että mm. vaikka että onko yhteistyölle jollakin tietyllä hetkellä hyötyä. Mm. No tässä tulee heti mieleen silleen, kun miettii määrää ja laatu, että onko se somessa verkostoituminen, se on varmaan määrällisesti helpompaa, mutta onko se niin, kuin niin laadukasta, että tuleeko siinä sitä oikeaa yhteyttä kumminkaan sitten niin helposti? Öö, siis Suomen, on ihan loistava semmoisen, että, että somen kautta saa yhteyden ihmisiin, kenen kanssa ihmisiä haluaa sopia ja kenen haluaa tutustua niin kuin, ä, ammatillisesti paremmin. Niin, kyllä. Eli se, että niin kuin, se toimii tämmöisenä väylänä. Mm. Et semmoisen, että semmoisen, että tietysti voi olla niinku haastavaa se, että tämmöisen pelkästään niinku tämmöisen sähköisen kontaktin kautta että sä pystyisi niinku vaikka miksei, että voi tehdä jotakin yhteistä, niin kuin tehdä tämmöisiä lyhyitä kyselyitä tai keskustelua käydä asiasta. Mm. Mutta semmoinen, niin että, että, joku välttämättä, välttämättä niin kun ostaa jotakin sulta sen takia tai näin, niin tietysti näkyvyyttä se tuo. Mm. Mut se on loistava väylä mm. niin kuin saada taas sit sitä. sitten jos miettii vaikka jotain niin tota, Näetkö onko se verkostoitumista just miettiä asiakkaita vai onko se enemmän vaan markkinointia tai missä se raja menee siinä vaikka? No se tavalla, tavallaan verkostoitumista. Se on niin semmoinen, tietysti se ei ole semmoista henkilökohtaisesta verkostoitumista, että ei voi sanoa, että me tunnetaan toisen, jos on niin kuin, joku on nähnyt sun postauksen, joku mm. kontaktin kontakti tai seuraaja seuraaja. Mm. Mutta, tota, mutta se on kuitenkin semmoinen niin kuin, sitä näkyvyyden lisäämistä. Mm, joo. No mitä sitten, jos miettii tällainen perinteisempää tapaa verkostoitua, niin tapahtumat sun muut, niin mitä sä suosittelisit, mistä niin kuin lähtee siinä liikkeelle? No yleensä ottaen suosittelen, että, että kannattaa lähteä tapahtumiin. Se on niin kuin se, että, että ne jää vaan ajatukseksi. Mm. Ja nyt kun tämä maailma, maailma toivottavasti saadaan vapautumaan vielä lisää ja, ja niin edelleen, että tapahtumia on, mm. niin että menee vaan. Ja, ja vaikka ei, jos, että voi mennä yksin ja, ja sitten siellä kun on tilaisuuksia ja monta kertaa... Niitä voi olla erilaisten järjestöjen, ammattiliittojen, yrittäjäjärjestöt, erilaiset, saattaa olla Facebook-ryhmät tai harrastuspiirit, mitä mm. tahansa. Niin se, että kun menee sinne, niin, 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 niin kuin rohkeasti vaan, rohkeasti vaan niin kuin ottaa, on siellä ja rupeaa keskustelemaan ihmisten kanssa. Niin, että se on semmoista niin kontaktin hakemista niin juttelua. Joo, eikä tarvi olla mitenkään niin kuin väkisin, väkisin vaan, vaan, sillä tavalla, että, että on niin kuin kiinnostunut muista ihmisistä. Mm. Että, että, kysyy vähän, että mitä, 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 he tekee täällä tai ottaa jotenkin yhteisen puheenaiheen vaikka siitä tapahtuman aiheesta tai vastaavasta. Mm. että niin kuin... Miten sitten jos miettii nykyään, että ennen ollut niin kuin ehkä ajattu jotain käyntikortteja noissa, Joo. niin onko se nykyään tavanomaista sitten vaikka, että vaihtaa linkkarit tai jotain muuta vastaavaa? Joo, se on varmasti tavanomaisempaa. Mm -hmm. Että tietysti mikähän ei estä sitä, että jos on käyntikortteja, niin, niin voi antaa käyntikortin. Mm -hmm. Että siitä voi sitten, että jos ei ehdi vaikka niin kuin vaihtaa linkkaritietoja tai ehdi pyytää sinne kontaktiksi, mm -hmm. niin sitten on ehkä, saattaa olla hyväkin, että vielä on joku käyntikortti. Mutta on tosiaan enemmän, että saadaan se sähköinen, sähköinen kontakti heti. Mm -hmm. Ja ö, se, mitä olen niin itse huomannut omassa toiminnassani, niin, niin, niin on, että... Ö, Sosiaalinen media toimii. Sitten, äh, sähkö, sähköposti on ollut semmoinen, että se edelleenkin on tuolla, niin kuin jos miettii tämmöistä verkostoitumista. Mutta sitten on, niin kuin, on niin kuin sanotaan, sanotaan myös, että sähköposteja on ihan valtava määrä. Että toisille tulee hirveä määrä, toisille välttämättä ei tule niin paljon, niin paljon sähköposteja. Mutta mitä mä oon huomannut, niin, niin tekstiviestikin toimii. Eli tavallaan kun haluaa niitä kontakteja niin kuin sekä ylläpitää että, että ottaa yhteyttä. Mm, joo. Et niin kuin monesta kanavasta. Mm. ja soittaminen. Niin joo. No onko sit, jos miettii vielä näitä tapahtumia, niin tavallaan jotain semmoisia hyvin spesifiä, mitkä on jotenkin erityisen hyviä ja helppoja verkostoitumiseen. Tai niin kuin, jos se on joku todella iso tapahtuma, niin onko se kynnys tavallaan isompi mennä juttelemaan jollekin versus pienempi? Tai onko tässä niin kuin jotain semmoista, mikä olisi optimaalinen ehkä? No ehkä semmoinen, että sua menee semmoiseen, mikä kiinnostaa. Mm. Eli jos se Ai, mihin se aihe liittyykään, että mm. onko se sitten omaan toimialaan joku ammat, ammattilaisten, joku myyntialan ihmisten joku oma tapahtuma tai, tai joku hoitoalan oma tapahtuma tai mikä se sitten ikinä onkaan, että on niin kuin siinä, että se niin kuin aidosti kiinnostaa että löytää sitä samanhenkisiä ihmisiä, ja mm. on sitten joku messu tai, messu tai joku, joku jäsenilta tai tutustumisilta johonkin, niin, niin ei sillä koolla tavallaan ole väliä, mm. mutta sitten ehkä siellä jos se on hirveän iso tapahtuma, niin, niin, ehkä sillä tavalla, jos miettii niin kuin yrittäjää ja niin kuin suurinta hyötyä, niin on ehkä, että jonkun tavoitteen sille, että, että, pikkasen tutustuu siihen, että ketä siellä on paikan päällä, kehen mä, kenelle mä haluaisin sanoa ja mitä, että mikä on niin se mun tavoite täältä, ja oikein, oikein, miettii sen todella niin kuin hyötymielessä. Mm, niin että on joku suunnitelma. Mm. No miten sitten, jos miettii tavallaan sitä määrää laatupuolta, jos ajattelisi, että niin kuin heikosti, tai heikko semmoinen joku some, missä on ehkä just nähnyt joku yhden postauksen erittäin laadukasta joku hyvä ystävä. Mm -hmm. Niin mikä olisi semmoinen niin kuin karkea, minkä tason se kannattaisi olla se laatu siinä verkostossa? Öö, tietysti, jos, no, jos miettii taas sitä, että, että yrit, yrittäjä ja niin edelleen, niin kyllä niin kuin, että, että jos halutaan sillä verkostolla saada niin kuin kahta asiaa, hyvinvointia ja sitten taas tuottavuutta, eli sitä, mm. että saa sitten vaikka toimeksiantoja tai yhdessä tekemistä, niin kuin vaikka tehdä yhdessä tarjouksia tai vastaavia, mm. niin kyllä se, niin kuin se laatu on sitä, että sä oot luonut sen kontaktin tai sen, sen yhteyden semmoiseksi, että se on tavallaan luottamuksellinen tai testattu. Mm. Että on, niin kuin, ei sen tarvitse olla välttämättä mitään vuosien kestävää tai edes niin kuin yhdessä läpikäytyä projektia vai, tai vastaavaa, mutta sellainen tunne tulee, että toisen kanssa on, niin kuin, että toisen voi luottaa. Mm. Että on niin kuin pienistä lupauksista kiinni pitäminen ja, ja, ja tämmöinen ystävällisyys, niin se laatu tulee siitä. Että sä niin kuin uskallat lähteä sen, sen, toisen kanssa niin kuin tekemään jotakin yhdessä. Mm. Että sit se toinen niin sanoi tuossa, että somen, somen, se, että on niin kuin iso vaikka seuraajajoukko tai mm. kontaktijoukko, niin, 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 se on ehkä sitä näkyvyyttä sitten. Niin, kyllä. Mutta sitten se, se, että se konkretisoituu joskin yhteiseksi tekemiseksi, niin se edellyttää varmaan sitä, että sä oot niin kuin se luottamus on syntynyt. Mm. Ja semmoinen. se yhteinen tekeminen sitten esimerkiksi voi olla? Öö, no vaikka se, että tehdään yhdessä tarjous. Joo. Jos on pieni yritys, mm. että, on niin kuin, että, on vahvempi tai, tai, sitten, että, että, että mennään johonkin hankkeeseen, mm. hankkeeseen yhdessä tai, tai... sitten ihan sen keskinäinen tiedonvaihto. Ja, niin ja, siinä, niin kuin, kun ollaan yrittäjiä, niin se luottamuksellisuus on tosi tärkeää. Mm -hmm. Että niin kuin, koska siinä, sinä niin voi myöskin sitten niin kertoa itsestään, itsestään niin antaa, niin asettaa itsensä alttiiksi siinä, mm -hmm. että, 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 että kertoa niistä haasteista ehkä tai jostakin, että mitä haluaisi, haluais kehittyä ja mikä on vielä se. Ja sitten siinä on niin tärkeää, että niin kuin itsetuntemus, itsetuntemus, ja rehellisyys on sinä niin siinä tärkeää, että, että voi niin kuin oikeasti tehdä yhteistyötä, että sä oot tossa hyvä – ja on tässä hyvä. Hmm. Ja se, että se on, niin kuin, se on vähän niin kuin palapeli. Niin joo, sillä tavalla sitten, tukee vähän toinen toisiaan. Joo, joo. Joo. No miten sitten, jos miettii tavallaan, että miten rakentaa tämmöisiä pitkiä verkostosuhteita, niin siihen liittyy myös vahvasti se niin kuin ylläpitäminen sitten. niin, Miten sitä kannattaa sitten harjoittaa? Jos vaikka tapaa jossakin tapahtumassa, niin miten sitä jatkaa sitä ylläpitoa? Öö, no ainakin sillä tavalla, että, että jos on on nyt siellä vaikka sosiaalisessa mediassa ja, tää, ja sitten tämä päivittäisessä elämässä ja, ja toiminnassa, niin ei tule pidettyä, että jos luontevaa tapaa pitää yhteyttä, mm. niin, niin voi jakaa toisen postauksia, voi, voi käydä onnittelemassa jostakin vuosipäivästä, voi yleensä tai peukuttaa tai tykätä tai ihan pienillä asioilla mm. niin kun, ja niin kun sosiaalisessa mediassa. Tai näin että, että Toisaalta, mitä minä mitä itse kokenut, niin on niin tosi, tosi pitkiä, taukoja, mutta sitten ne niin kuin palaa, ettei sitä kannata niin kuin stressiä ottaa. Mm -hmm. että, että kun se on joskus on niin kuin löydetty se luottamus, joka alussa luodaan ja se yhteinen kiinnostus ja se samantyyppiset arvot, mm -hmm. niin ne, ne niin kuin tuo sitä laatua siihen tosi paljon. Mm. Onko sitä muuta konkreettista kuin tuo niin kuin sosiaalinen media, että voiko sitä jotenkin jossakin muuallakin ylläpitää? No ihan, ihan niin kuin henke henkilökohtaisessa elämässä siis, että, mm. että on niin kuin harrastuspiireissä ja, ja, ystäväpiireissä ja, se, ja sitten, äm, niin, eli, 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 liittymällä johonkin yrittäjäyhdistykseen tai, tai, tai johonkin vastaavaan, mutta että niin seuraa sitä omaa kiinnostustaan ja, ja on, se, menee sinne, missä niin kuin tuntuu, että on niin kuin hyvä olla. Mm, joo, No, miten sitten, no puhuttiin tuossa aluksi vähän siitä työnhaustakin, Joo. niin miltä vaan se konkreettisesti näkyy siinä, että onko se niin kuin käytännössä, että kun sä yrität verkostoitua semmoisia, joilla sitten olisi tarjota ehkä työtä, tai perustuu varmaankin jotenkin siihen tämä työnhaussa verkostoituminen? Joo, ja se, ja se on niin kuin ihan uskomatonta, että kun ää, työnhakijoiden kanssa tehdään verkostoja, niin kun miettimään verkostoja mm. työnhaussa. Niin, niin, että sitten, että miten paljon itse kullakin loppujen on. Että usein se ensimmäinen, niin kuin se, että ei mulla ole ketään. Mm. Ja tämä samahan niin kuin voi, voi tuntua joskus yrittäjältä, että hei, että mistä mä aloitan. Mm. Että, että mistä mä saan niin kuin asiakkaita, tai mistä mä saan kumppanin tähän, tai edelleen. Niin, mm. niin työnhakijalla voi olla se ensimmäinen fiilis. Mutta sitten, kun sitä lähtee niin kuin oikeasti miettimään, niin kuin, että niin kuin omaa tuttavaa verkostoa, niin entisiä työkavereita, entisiä mm. esimiehiä, ja tuttavan tuttavia harrastuspiireistä, niin sitten sieltä saattaa löytyä vain uskomattomia kytköksiä, ja ne voi olla tämmöisiä ammatillisiakin. Ja mikä mun kokemus on, niin, kokemus on, niin yleensä ihmiset haluaa auttaa. Mm. Et vaikka että yhteyttä niin verkostojen kautta hyvinkin kaukaseen verkoston jäseneen, niin, niin suurin osa siis, niin on todella otettuja, että heiltä kysytään jotakin. Mm vaikkapa, että tiedätkö tai onko te, millä teillä on työskennellä – tai tiedätkö, että onko tämmöisellä osaamisella, niin kuin onko tästä hyötyä tai – ja ihan sama juttu koskee yrittäjää. Mm. Aina voi kysyä. Mm. Niin kuin jos miettii yleensä ehkä ihmisillä on verkostoitumista – vähän semmoinen negatiivinen maine, että tavallaan yritetään vain hyötyä toista ihmisistä. Mm. Mutta miten sä näet, onko tuossa jotain perää vai niin tuossa stereotypiassa periaatteessa? No periaatteessa mun mielestä – siinä ei ole perä. Okei, okay, joo. <laughs> joo. Että vähän sama asia kuin se, että niin kuin myynti, että myynnissä on jotakin ehkä vähän sellaista, että myynti, niin kuin, että myynti on palvelus mm. sille vastapuolelle, niin, et, niin samalla tavalla verkostoituminen on niin kuin, sehän on vuorovaikutusta. Niin, niin kyllä. Eikä sinne ketään, ketään vapaaehtoista. Ja Ei niin. semmoista niin kuin, että se ei mitään pakotettua. Niin, että se tulee vähän enemmän sille omalla painolla, että ihmiset auttaa ja Joo. niin kuin sille että se ei ole niin kuin väkinäistä ehkä millään Joo. tavalla. Joo. Joo. Miten jos joku tavallaan kokee, että se on itselle väkinäistä, niin onko se jotain vinkkejä? Pitääkö sen, sen tuntua, onko se haitallista, jos se tuntuu väkinäiseltä? Siis mun mielestä öö, voi tehdä niin, että joko niin, että, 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 että vähän niin itseensä laittaa sen epämukavuusalueelle. Mm. Että mä muistan itse aikoinaan, kun ihan siis silloin 25 sitten, kun mä olin TE-toimistossa, mä soitin ensimmäisiä kylmiä soittoja mm -hmm. työnantajille ja sovin tapaamisia. Mm -hmm. Niin mä olin ihan aivan paniikissa ja kädet ja puhuin, mä puhuin, niin nopeasti, että ne kysyi minulta, kuka soittaa ja se oli ihan hirveätä. Mm -hmm. ja sitten, mutta sitten se harjoittelu teki niin kuin, että sitten niin, kuin se, niin se, niin vaan meni. Eli tavallaan, että jos se olisi silloin jättänyt tekemättä ne kontaktoinnit ja, ja olisi, eikä olisi tehnyt, niin sitten sit niitä ei olisi koskaan, niin kuin, se ei olisi harjaantunutkaan myöskään mm. se. se. Eli tavallaan se, että jos tuntuu siltä, että mä oon niin introvertti, että jo mulle, niin, niin ehkä kannattaa kuitenkin kokeilla. Mm. Mutta on se, että niin kuin se oma tapa. Että jotkut, jotkut, joillekin sopii paremmin semmoinen niin pieni ryhmä ja kahdenkeskeinen juttelu. Mm. Ja toiset taas toisille taas sinne niin iso porukkaan on ok. Niin se oma tapa. jotku mm. Jotkut ei voi ikinä puhua puhelimessa ja toiset, toisille taas on hirveän Joo. Niin, että vähän löytää se oma Oma tyyli. tapa, joo. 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 Et yleensä löytyy mm. varmaan joku. Ehdottomasti. Joo, joo. No onko jotain vielä, mitä sä haluaisit sanoa tähän verkostoitumiseen liittyen yleisesti? Tai joku aihe, mitä mm. voisit käydä läpi vielä? No oikeastaan oikeastaan ehkä se, että että et niinku vapaa, että se on niinku vapaaehtoista ja sitten se, että et jos joku asia ei niinku etene sen verkoston kautta, niin sitten tavallaan varsinkin niinku yrittäjänä niin osaa sitten niinku tavallaan lopettaa sen. Ja se ei tarkoita sitä, että olisi mitään niinku välirikkoa tai että vaan että se ei vaan niinku nyt tässä tilanteessa toimi, mm -hmm. niin sitten niinku tavallaan, että ei niinku, että sitten, että tavallaan ei niin kuin loukkaannut tai pahota mieltään tai jotenkin vaan, että, nämä, että tilanteet vaihtelee ja, ja lähtökohtaisesti ihmiset haluavat toisille hyvää mm. ja ihmisellä on vaan kiireitä ja sillä hetkellä erilaisia intressejä, mm. jos, jos joku asia ei etene verkostojen kautta. Niin joo, joo. Että niin kuin. Joo. No onko jotain muutamia vinkkejä, mitä sä haluat vielä loppuun tiivistää, mitä verkostoitumisesta yrittäjille? Ää, kannattaa toimia. Se on parempi, kuin se ei toimi. Ja se, että kun toimii, niin sitä usein auttaa se, että tekee jonkun tyyliulistan siihen, että mitä toimii, mm. että, että se jää vaan ajatukseksi. Että ajattelee, että nyt mä, et mä, et miten, et mä haen nyt sen tapahtuman tai mä teen nyt sen yhden postauksen tai mä otan, nyt, mä otan viiteen henkilöön lähetä viestin tai jotakin semmoista tosi konkreettista. Mm. Ja sitten se, että yrit, pyrkii pitämään lupauksensa, mm. on luotettava. Ja joskus tietysti voi käydä niin, että ei vaan kertakaikkisesti muista. Mm. Tämä, että ei, ei saa aina niin helppoa, mutta niin kuin pyrkii siihen. Ja ei puhu toisista pahaa selän takana. Ja sitten pyrkii löytämään semmoisia verkostoja, että ne vastaa sitä omaa, niin yrittäjänä sitä omaa. Että ketä, ketä niin kuin, ketkä ajaa samaa, ketkä haluaa palvella samaa asiakasta tai tekee jotain samaa samalle porukalle. Niin joo. Siinä tuli hyviä vinkkejä. Kiitos paljon vierailusta, Kaisa. Väli, oliko Joo. Joo. Joo, yes. Kiitos myös katsojille, kun olette katsonut. Muistakaa laittaa kanavatilaukseen ja tsekkaa myös muuta puhemedian tuotantoa. Nähdään ensi Kiitos.